Tehdään splenderillä yksinkertainen lumisade. Näyttää vähän kolikoilta tuossa, mutta ei se haittaa. Poistetaan ylimääräiset ja lisätään taso, mikä sataa. Se on aika helppo. Pistetään sitä vain partikkeliryhmä ja sieltä se tulee heti. Mutta tämä voidaan säätää hienoksi. Eka säädetään pikkaset, että kuinka kauan ne kestää, 200 frameja sitten voidaan säätää, että mihin suuntaan ne lähtee satamaan. Kuten äsken huomasit, niin ne lähti satamaan ylöspäin. Pistetään miinusmerkkinen, niin se sataa alaspäin. Toinen taso tehdään tuonne alas, mihin se sataa. Välimatka sopivaksi, kamera oikeaan kohta, jotta se näyttäisi visuaalisesti paremmalta. Ja sieltä ja ruvetaan. No sataa pikkasen nopeeta. Pistetään lumisateet menemään. Pyörimään, toimaa, Se ei tarvitse tässä näkyä, kun ne on symmetrisiä. Mutta fysiikkaa. Tässä on nyt fysiikka. Se on ihan hyvä. Massa yksi kilo. Se on paljon, mutta ei välitetä siitä. Tuolta, kentän voimakkuudet, tämä on simulointi softa, me voidaan muuttaa vaikka gravitaatiokerrointa, se on yleensä 9.81, tässä se oli 1, mutta nyt muutetaan se vaikka nollaksi, niin ne putoaa sillä ykkösellä alaspäin. Pistetään pikkasen kiihtyvyyttä siihen. ne vähän kiihtyy alaspäin, näyttää jo paljon paremmalta, 0.05, sieltä rupeaa lumi, ei pahempi, ei pahempi. Nyt voidaan säätää elinaika sopiva. Olisiko noin 60 sopiva? Näyttäisi olevan aika hyvä. Tämä voitaisiin laskeekin, mutta kokeilemalla selvitään helppo. Menee pikkasen pohja yli, mutta ei se on niin vähän. Milläs me lumistaa että vähän saataisiin pyörimään? No pistetään sinne turbulenssia, eli pyörteilyä suomeksi. Tosta vähän voimakkuutta. Katsotaan, mikä olisi sopiva arvo kuusi ja puoli tekee tota, nyt lumi lentää jo oikein okay, ylöspäin, se oli pehmeätä pakkaslunta, siellä tulee tommos. Muutetaan vielä taustaväri. väri, tehdään tästä pieni yösare. Noin, kuinka paljon lunta tulee, jos otetaan vähemmän, niin miltä näyttää? Vielä vähemmän, niin näyttää vielä harvemmalta. Piirretään sinne ympyrä. Koitetaan sitä lumihiutale. Kuusi sakarainen ympyrä ja täytetään se si Edit-moodissa tämä voidaan ekstruudata ylöspäin ja vielä sisälle päin. Tästähän voisi tehdä vaikka kuinka hieno. Tällä kertaa en tee hirveän hienoa, kunhan nyt tehdään jotain. Kokeillaan mitä tapahtuu sitten rendataan lumihutalesta, niin halon objekti, valitaan tuototoimia objekti, mikä halutaan simuloida. Ja nyt ne tippuu tuolta alas. Nyt kyllä kolikoilta, mutta ei se mitään. Materiaalin tuolta voidaan valita. Miltä se näyttää? Ei näyttänyt. No joo. Muutetaan renderöintikone vielä. Cyclessiksi muuttaako se mitään? Hyvin vähän. Kaikki on vielä siinä samassa asennossa, saataisiko me sillekin tehtyä jotain. Pikkasen satunnaisuutta tuohon rotaatioon, Vai vaikka vähän enemmänkin. se joo, siellä tapahtuu jo. Pistetään satunnainen vaihe ja pistetään vielä dynaamisuus, eli tuulen vaikutus. Nyt rupeaa olemaan. Ja nyt kun se rendataan, niin nämä on eri asennossa sentään. Toi voidaan siirtää pois kuvasta. Ja tehdään vielä semmoinen, edit moodissa, niin pikkasen, pikkasen tota, Mennään sculpt mode ja otetaan elastinen muodonmuutos ja pikkasen muutetaan tätä pohjaa maata. Pikkasen muutetaan tätä maata elävämmän näköiseksi. Ihan hennosti, nyt kun se rendataan, niin kohtuullinen, kohtuullinen. Talletetaan kuitenkin se varoiksenne rendausta, koska rendauksen aikana voi tapahtua mitä tahansa disk-levykatsa päälle ja peikataan dynamiikka. Ja ei, kai siinä sitten muuta kuin rendataan ne kaikki. Render animation. Tämä oli nopea rendaus, tässä ei ole mitään, mitään hienouksia, niin se tulee heittämällä. Ei muuta kuin itse tekemään vähän parempi.